Mäkin ehkä vähän täällä maaseudulla liitin Marttoihin semmoisen vanhan maatalon emännän. Ja sitten kaveri alkoi sanoa, että tänne ollaan puuhaamassa uutta paikallisyhdistystä vähän nuoremmille. Ja puhui, että tuu mukaan sinne ensimmäiseen kokoontumiseen. Ja sittenhän mä olinkin jo hallituksessa saman tien. Et siitä se lähti vähän puolivahingossa. Mulle Marttoihin liittyminen oli oikeastaan kauhean luontevaa siinä mielessä, että semmoiset arvot, mitä mä ajattelin, että liittyy Marttoihin, niin ne oli jo opittu lapsuuden kodista. Mähän on intohimoinen puutarhaharrastaja ja se varmaan osittain juontaa juurensa kotoa. Mut mulla on jäänyt vahvasti semmoinen mielikuva, miten ihanaa oli kesällä, kun äiti sanoi, että hae uusia perunoita ja sai nostaa sen peruna ja sitten siellä olikin niitä hirveä määrä semmoisia pieniä multaisia uusia perunoita ja sieltä se kipinä on varmaan lähtenyt. Aina jos on asunut semmoisessa talossa, missä on vähänkin ollut parveketta tai terassin nurkkaa, niin se on aika äkkiä täyttynyt sitten erilaisista ruukuista. Ja mulla on erityisesti toi hyötyviljely sydäntä lähellä ja se hyötyviljely ehkä siksi, että siinä kasvatetaan ruokaa ja olen myös intohimoinen ruoanlaittaja. Ja sitten se on sellaista, mitä on tosi kiva tehdä lasten kanssa. Et toki se on ihan itsekkäästi, se on mulle rakas harrastus, mutta mä haluan sitä kautta myös opettaa lapsille semmoista, että ruoka ei vaan tule pöytää. Mä oon tosi ylpeä siitä, että olen Martta. Ja se mulle edustaa semmoista neuvokkuutta ja uusien asioiden oppimista, mutta samalla myös sitten semmoista hyvin vahvaa perinteiden kunnioittamista. Marttoihin kannattaa liittyä, jos haluaa virkistystoimintaa itselle, mutta siitä hyötyy kyllä sitten välillisesti koko perhe. Itse liityin Marttoihin, koska oli muuttanut uudelle paikkakunnalle ja suosittelen sitä ehdottomasti, jos tavallaan hakee sitä paikkaansa siellä ja hakee kontakteja, niin se on ihan loistava juttu siihen.